Deep in the trenches. Balls deep. Tässä sen tää lähtee vitun nopeesti juoksemaan. Tuo hyvä juttu. Juu. Menee tapo. Oma. Oh shit. Into the fire, sinne vaan. Muidessakaan juhli. Oh shit. Tää oli semmosen VV1-peli, missä niinku ois isommat kentät. Pystyt paremmin koukkaamaan. Tossa otetaan tämmönen mukavan nopee tepone vähän tyyliin aivottaa rikkaan TDM-meininki. Juu. Onkohan tää tässä 763 Mauserin vai tuo... Kysimillinen? Lapiolotappu! Opettelin tänne japanin sanatkin jo. Hyvä. Pitäis jonkin opetella niitä korean sanoja joka päivä. Lapiotappo! Ei vittu, oliks nää vihuja? Wow! Yes, tuollaki. Running in the trenches, gonna stab you with my shovel. Yes. Indeed.